Tiedättekö, mä en oikeasti voi uskoa, kuinka onnekas olen. Aamuisin, kun aurinko siivilöityy vanhan kivitaloni ikkunasta sisään ja höyryävä yrttitee odottaa pöydällä, mietin vaan, miten mä sain tän kaiken. Tää on unelma ja tää on mun todellisuus. Mun sometili @askeettista mokkielamaa on räjähtänyt viime aikoina. Tuhansia seuraajia, jotka kyselee mun reseptejä ja sisustusvinkkejä. Miten sä oot aina niin zen? Joku kysyi eilen. Mä hymyilin ruudulle ja vastasin, paljon rauhaa, puhdasta ilmaa ja vähän laventeliteetä. En tietenkään maininnut mitään siitä, mitä tapahtui viime viikolla. Siitä, miten naapurin koira löytyi palasina mun takapihalta. Tai siitä, miten mun keittiön takaseinään ilmestyi yöllä kädenjälkiä. Mutta ei sellaisia kuin meidän, vaan pitkiä ja litteitä. Samalla inhimillisiä, mutta silti tosi eläimellisiä. No mutta hei, katson nyt tätä näkymää. Tää on mun ikkunasyvennys, jossa mä istuskelen aamuisin teekuppi kädessä ja katselen, kun usva nousee yrtti-istutusten ylle. Eikö ookin taianomaista? Olin muuten juuri istuttamassa noita yrttejä, kun mä kuulin sen ensimmäisen kerran. Se oli ääni, jota en ole vieläkään täysin oikein osannut kuvailla. Siinä oli jotain eläimellistä, mutta myös jotain ihmiseltä kuulostavaa. Vähän niin kuin itkua ja naurua yhtä aikaa. Tänään mä ajattelin tehdä omenapiirakkaa. Tai ehkä jonkun suolaisen piiraan. Se tykkää niistä enemmän. Siitä en tietenkään koskaan postaa mitään. Tarkoitan siis sitä, joka asuu takapihan perällä pensaikossa. En tiedä mikä se tarkalleen on. Enkä rehellisesti sanottuna haluakaan tietää. En kysy enää kysymyksiä. Se pitää minusta, kun pidän huolen omista asioista ja muistan antaa sille ruokaa säännöllisesti. Ruoka. Miten hassu sana, kun puhutaan siitä. En tiedä miksi, mutta aloin ruokkia sitä. Lihatonta ei voinut antaa. Yritin kerran ja seuraavana aamuna parvilintuja makas kuolleena mun puutarhan kivetyksellä. Se oli selvä viesti. Aluksi annoin sille kanaa ja lammasta ja jopa villisikaa, mutta sitten se alkoi palauttaa lihat. Hitaasti, ikään kuin loukkaantuneena. Niin kuin liha, jota tarjosin, olisi ollut liian rahvaanomaista. Mutta sitten aloin tarjota sille itse omalla salaisella reseptillä tekemiäni ruokia ja kaikki rauhoittui taas. Ai että, olenko paholainen? No en tietenkään. Olen vain ihminen, joka rakastaa elämäänsä ja haluaa pitää sen. Tiedättekö, miten vaikeaa on löytää tällainen kivitalo, jossa ei kuulu liikenteen melua ja jossa yöllä tähdet näyttää oikeasti aidoilta? Ei se tule ilmaiseksi. Joskus mun seuraajat kysyy multa, että hei, mikset koskaan kutsu vieraita kylään? Niille mä sanon, että tää on mun yksityinen retriitti. Mutta totuus on, että vieraat, ne ei oo kovin pitkäikäisiä täällä. Yksi mun ystävä Kaisa tuli kerran viikonlopuksi. Hän ei ollut täällä enää sunnuntaina. En tiedä miten se tapahtui. Tai tiedän, mutta en varsinaisesti muista. Jotkut asiat on helpompi työntää syrjään. Seuraavana aamuna pensaikosta kuului ääni, joka kuulosti, älkää nyt naurako, niin kuin joku olisi yrittänyt laulaa. Mutta sen kieli ei ollut ihmisen. En edes tiedä, oliko sillä kieli. Miten hassua. Täytyykin kirjoittaa siitä runo.
Tiedän mitä ajattelet. Tuo tyyppi on seonnut. Mutta oikeasti mietin nyt. Voitko rehellisesti sanoa, että et tekisi mitä tahansa tällaisen elämän vuoksi? Ei työmatkoja, ei vihaisia sähköposteja, ei parkkisakkoja tai katupölyä. Vain minä, puutarhani ja jokin, joka hengittää pensaikossa ja suojelee minua. Ainakin toistaiseksi. Olen oppinut elämään sen kanssa. Se seuraa minua unissa, mutta aina hellästi. Kerran se silitti mun hiuksia. Tunsin sen kylmät sormet päänahassa ja heräsin kyyneleet silmissä. En tiedä miksi, se oli liikuttavaa. Mä en tiedä kuinka kauan saan pitää tämän kaiken. Se ei ole koskaan sanonut mitään ääneen. Eihän se puhu sellaista kieltä, mitä me ymmärretään. Mutta toisinaan se katsoo ikkunasta sisään. Ja kun se katsoo, mä muistan taas. Mä tein sopimuksen. Jokin vanha ja nälkäinen sai mitä halusi, ja minä sain tämän. Me niin ymmärretään toisiamme. Meillä on sellainen sanaton yhteys. Kerran se piirsi viestin mun kylppärin peiliin. Siihen tiivistyi höyryä ja keskelle ilmestyi sana kohta. Mä nauroin ääneen. Kohta mitä? Kohta syödään? Kohta sielu irtoaa? Kohta leivotaan lisää piirakkaa? Joskus öisin mä pelkään niin paljon, että oksennan. Mutta aamulla kaikki on taas niin kaunista, että ajattelen sen vain olleen stressiä. Te tiedätte miten se menee. Ne on varmaan hormoneja. Tai ehkä kuu on väärässä asennossa tai olen juonut ihan liikaa kamomilla teetä. Kuka tietää? Niin tai näin. Aion postata tänään uuden kuvan mun keittiöstä. Kirjoitan siihen kuvatekstiksi: rakastan tätä elämää enemmän kuin mitään. Ei huolia, ei stressiä, vain minä ja luonto. Ja ehkä lisään loppuun pienen vitsin. Vaikka että talon mukana tuli vanha sielu, mutta se ei maksa vuokraa. Se seuraa minua kaikkialle. Mutta se ei koskaan katso minua suoraan. Se kulkee vähän reunassa, hämärässä. Mutta tiedättekö, jotenkin se tekee tästä kaikesta vielä ihanampaa. Tää on unelma. Eikö olekin?